Joo, nyt oli vaihdettu Jarikseen ajovalon polttimot. Oli ihan kinkkinen homma vaihtaa ton. Tuolla näkyy pikkusen noita johdonpäitä. On ahdas väli. Ei puhettakaan, että ilman meikäläisen käpäliä, niin ettei löysyttää tuota sulakerasiaa. Ja sitä saa silloin sen 2 senttiä taaksepäin. Sitten tuosta joutuu katkaisemaan tuon yhden tuon nipparin. Ei muuten, ei millään. On niin syvällä tuolla polttimoja kaikki, että. Ja sitten kun ei tiedä minkämoisella rautalankalinksulla se on kiinni, se polttimo, niin onneksi tästä sitten kepsikan puolelta. Täällä onkin enempi tilaa. Niin ensin otin täältä nämä auki ja mä lautan kädet tärissä. Ja katson, minkämoisella kiinnityksellä se on. Niin kyllä mä ne saan vaihdettua. Siinä meni 1,5 tuntia. Ja nyt ne toimii. Ja. Tätähän jos tarvitsee vaikka vilkun polttimo vaihtaa, niin se on sisälokari. Pyörä irti, sisälokari irti ja sitä kautta vaihdetaan. Pirulauta. On nää kauppakassi kyllä. Tai no ei tää ole mitään ykköskopa Mondeo verrattuna, kun siinä joutui puskurin purkaa ja koko keulan pois, että pääsi umpioihin käsiksi. No juu, ei siinä mitään, mutta että tässä on semmonen pikku työkaluesittely samalla, mikä tuli joskus hommattua. Kattelin tuolla Legends puolella, kun hyvä ystäväni Tuomaala Markku, niin jotain värkkäs siinä Legendsin konehuoneeseen. Tutkija. Mä katsoin, että onpas näppärän oloinen tämmönen. Ai kun menee ikisilmiin. Teleskooppivartinen. Tuossa on teleskooppi. On kuin vanha karttakepin varsin. Onpas näppärä laite, että mistä löysit oikein tommosen. Tosta saa sitten valon päälle tänne. Hienosti. Pari lediä. Tosta sammuu. Niin. Vasta mistäpäs? Muualta kuin puuilosta. Niin tämmönenhän täytyy sitten käydä hakemaan. Muista mitä mulla oli. Jotain ahtaan paikkaan, kulman taakse tekemistä, niin kävin ostamaan tämmösen. Niin täytyy sanoa, että on ollut hintansa väärti. Ja nytkin pelasti. Sinne ei olisi nähnyt millään vanhalla hiasen peilillä sinne umpion sisälle, että minkämoisella lukitteella se polttimo on kiinni siellä. Kun on, no nyt on ainakin tiedän, että on 4 erilaista lukitesysteemiä. Kun on se niin kuin panta ja sitten on 3 eri rautalankasysteemiä. Tämä oli japanilaisilla ihan omansa. Niin tämä on kyllä, ai hitto kun loistaa palo peilaa tuolta. Niin tämmöinen kannattaa kyllä hakea. Ja ei ole kallis tosiaankaan. Niin. Ja tosiaan repsikan puolella purin ensin, että näin minkämoinen se on ja vaihdoin sinne polttimon. Ja sitten vasta ton kuskin puolen niin kun sain auki. Sitten se ei ollutkaan hirveän paha, kun tiesi mihinkä suuntaan sitä rautalankaa täytyy sitä niksauttaa. Mutta että kyllä siinäkin niin kun sorme paskaseksi tuli. Että. Ja sitten niin mikä on pakko olla, kun tekee suomalais-ugrilaista tuossa pihalla, niin termaselli. Siinä on meinaan sitten iniseviä kavereita niin paljon, että tulee hulluksi hetkessä. Mutta että nytpä se on vaihdettu. Mä soitin tuossa vanhalle kaverille, mikä huoltaa ammatiksensa noita autoja. Ja just tuosta Jariksesta kysyin, että saako sinne vaihdettua kuinka. Että tarvitseeko sä repiä se sulakerasia siitä hetkeksi irti. On sitten kyllä he vaihtaa ryssyset perillä sen. Mutta että helpompihan se on, jos sitä vähän löystyttää. Ja kyllä se näin vaan oli, että saa sen tehtyä. Ja nyt ei ollut kuin 22 vasta lämmintä, että eletään torstai-aamua. Niin se on sitten pikkusen hiottavampi homma.
Siinä alkaa näinkin reenattu roppa hikoon, kun 28 lämmintä. Niin mieluusti sen tekee nyt. Mutta tosiaan, niin. Näytetään toi varsinkin. No niin, tässä on niinku tällainen niin sanotusti aika miehekkäästi tätä vartta, kun tämä vetää auki. Niin se on se hiasen peilin, kun laitat sitten tuommoisen varren päähän. Mä kävin katsoa, että jäikö sinne vielä yksi jatko, mutta ei jää. Niin, ja sen, että saat pieneen paikkaan ja saat valon sinne, niin tämä on kyllä, tämä on aivan ehdoton. Turhia työkalujakin on tullut ostettua, mutta tätä ei voi ikinä sanoa turhaksi. Mutta näin vaan vihjeenä. Helpottaa aivan hitosteen hommaa ja jos en nyt oikein pahasti valehtele, niin olisiko tämä ollut jossain vähän toista kymppiä. Käyköhän ostamassa. Nyt näkee hienosti, kuinka termaselli lykkää myrkkyä tänne. Kohan toi kuinka terveellinen olla tässä lähellä. Jumalauta. No ei ole ihme, ettei täällä nyt ole yhtään hyttystä. Oleomakkikin jäi siihen niin kuin venttaille ideaan. Joo, mutta hittouko tässä tän enempää möläjään, niin. Suosittelen. On hyvä laite. Tuli yksi muukin käyttötarkoitus tolle mieleen, mutta jääkö se nyt sanomatta. Kaikkihan sillä voi tehdä mitä haluaa. Mutta näihin aamuviileisiin tunnelmiin. Jatketaan harjoitusta. Moikka!